Moro. Se ois taas Jontsa. Tuolla nyt täällä. Niin. Siis tässä videossa ei hitto, mä kaatin tähän mikä läskimalli tää on. Niin, tässä videossa meikä kävis läpi mitä tapahtuu seuraavassa kuukaudessa. Seuraava kuukausi on hieno. Mä oon harrastanut partiota jo muutaman vuoden ja oon käynyt yhdellä isolla leirillä, mutta nyt tulee taas yksi iso leiri ja sinne mennään. Joo. Partiosta oppii kaikkea, mutta se ei oo mun juttu. Ei yhtään. Mä en osaa esimerkiksi sikasolmua. Vaikka siitä on mulle toteutettu koko ajan siellä. Se ei vaan onnistu. Ja nyt semmonen viikon kestävä leiri on ensi kuussa. Se on niin mahtava. Siellä on kuulemma jotain kriisisimulaattoria ja kaikkea mitä liian onkaan. Mut niin. Se niistä kriisisimulaattoreista. Siinä on Pessi 2016. Se mikä EM kilpailut. Eli siinä Mektalan Barcelona kyllä. Mutta ihan sama silti. Ja hyvin olette laittanut kommentteja sinne YouTubeen ja mun videoihin. Ootte tykännyt, hyvä kiitos ja hyvä. Joten eiköhän mennä kattelee kommentteja täältä näin ja omalta puhelimelta siis katon näitä kommentteja joo. Siinä. 9 kommenttia. Hyvin laitettu tähän viimeisempään videoon. Poisoni HD, Tolonen Next Generation. Joko? Mart Mate 12 laittanut. Hyvä äijä. Kiitos, niin säkin. Mä tunnen tän Mate Mateen 12. Se on Rukalla yksi tyyppi. Hyvä äijä. Jomppa, pistä rumpujen soitto video. Nytte. Ei nytte. Ensi kerralla katsotaan sitä. Hienoa Joni. Kiitos. Mun nimi siis on Joni. Joo, kukaan ei tiedä. FIFA Jero. Hyvä video. Olis kiva nähdä, kun pelaat FIFA 16 Pro Clubsia kavereitteskaan. No, pelivideot on tulossa, kunhan mä saan tän rakkineen toimimaan tossa. Parasta. Kiitos. AJJ kommentoi. Jumalauta, tää on niin mahtavaa. Saanko sun nimmari? Tuu tänne niin saat. Saakeli mitkä hiukset. Ei jumalauta, parempi kuin PewDiePie. Ei vittu, ottakaa mallia tästä esiintymistaidosta. Ei vittu, oot paras. Kiitos! Toi on oikeesti niinku, kiitos. Oikeesti, joo. Hyvä. Joo, ja hyvä Joni, ja hyvä Joni. Kiitos, ja oikeesti siis. Kiitos. 9 tilaajaa. Hyvin menee. Ja tiedotevideossa on 2 kommenttia. Hienoa työtä Joni. Odotan innolla sun tulevia videoita. Kiitos. Niitä on nyt tulossa. Kun on kesälomaa, niitä tulee paljon tihempää kuin ennen. FIFA Year, hyvä video. Joo. Ja siis sitä rumpujen soittovideota, niin se on kyllä tulossa. Joo, se on tulossa ja se FIFA Pro Clubsin. Mä saan sen, kunhan mä saan toimimaan, niin ei kai siinä sitten. Moro.